Helkiö, mutta ans kattoo, kun ne muut sillä vähän tuppeloi, niin Helkiö tulee ja piirtelee sun mies. Tuu täältä, moro! Terve! Ei ihan sentään, Karnaattu kärkeen päällä. Nyt tulee Karnaatulin jalujaa tuohon kaarteeseen. Ei tullut tällä kertaa. Hei, nyt oli pelimannet asialla tällä kertaa. Siellä olikin lähtö, mistä löytyi ranteita. Useampia. Mitä? Ai, kierroksia 3. Mä ajattelin, mitä se 3 puhui, semmoista numeroa oli tulla edeslähdössä jo. Ensimmäinen kierros Karnaatulla, mutta Virtanen nousee haastamaan. Jotta Virtanen häästämään haastaa Karnaatua ja ulkoa Virtanen laskee väkisin. Ja nyt yrittää taittaa sisälle siihen edestä. Nipponappa ja onnistuu. Ja nyt pitää saada luukku kiinni, siellä on Karnaattu takana. Ja niin se vaan onnistui, mutta. Ja tuo paha kaarrekin meni kunnialla ja Karnaattu teki kautonsa kanssa yhden ylimääräisen liikkeen. Saman liikkeen teki Vilko Kykkänen ja se kostautuu välittömästi. No Kykkänen paikkaa lapasella, ohittaa rellun siellä. Ja hetken kuluttua kärki aloittamassa viimeistä ratakierrosta. Jonne Virtanen on kapellimestarina. Ja näyttää siltä, että Virtanen hoitelee homman kotiin. Ja jättää kaiken aikaa kakkoskautella ajavaa Juhana Karnaattua. Kolmoskautella Sarkkola, Sunin sijoitus on 6, jos on oikein laskenut tämän paketin. Ja 7 paikalla 223 Helkiö. Ulmalahan ei lähtöön tullut ja Kykkäsellä lähti laite Lapasen tuolla asfalttiosuudella. Menikö se nurinaan? Älä narraa. Nuori mies huijaa minua, yrittää nyt selkeästi vetää vipuuteen. Joni Virtanen hoitelee nuorten luokan kotiin. On tämänpäiväinen nuorten ykkönen. Kakkoseksi ajaa Juhana Karnaattu. Nuorten 3. Arttu Paturi. 4. Severi Sarkkola. 5. Jere Suni. 6. sijoittuu 223 Helkiö. 7. Kykkänen ja 8. Mika Ulmala. Se oli siinä. Se on paussi paikka.